vihdoin ja viimein. On se kyllä kumma, että joka vuosi ne pitää yhä aikaisemmin ottaa esille. Kyllä tämä on semmoista vähän niin kuin naisten höpötystä. Joo, mihin näitäkin nyt laittaa? Ei tämä kyllä oikein semmoista miesten hommaa oo. Mikä se tuossakin? No sehän on lista irti. No niin. Jaaha. Tämäkö se on Niilo? Niilo mielestä sitä koristelua. Että se on sitten. Kaikki saa aina tehdä itse. No mikä? Justiinsa. Siinä on. Niilo on tainetta jouluksi. No niin, Lyylin vinkki. Minä olen erittäin hyvä stylari. Niin kuin näette, käsistäni onnistuu. Minkälainen joulutaide tahansa. Kokeile sinäkin. Mitä? Mitä sä teet? Etkö sä nähnyt, että tässä on ihan international tyylinen joululuomus? No mihin sinä oot pannut sen? Minkä? No sen listan. Minkä listan? No jalakalistan. Mitä ootte sä nyt tää listan? Kato nytkö tämä meni, no. Voi, että tämä on sitten. No kyllä tämä taas meni pieleen, kun minä laitan listan tähän, kun se on lähtenyt irti ja pitää kiinnittää uudestaan, niin sinä tuut ja hukkaat sen. Minä en oo mitään huka. No jos sä tarkoitat tätä puupalasta, niin siinä on sun listas. Äläkä koske tuohon. No niin, kyllä se nyt siinä pyssyy. Kun ei aina tulisi nuo emänät haittaa tekemään, niin kyllä hommat sujuus. No, kyllä se nyt kelepaa.